Kiitos kun päätit tavata juuri tämän podcast-jakson ja tervetuloa kuuntelemaan kylmää tapausta. Mitä todennäköisimmin et ole ikinä aikaisemmin törmännyt muhun tai mun podcastiini, johtuen toki yksinkertaista syystä, joka on, että tämä on mun ihka ensimmäinen jakso ja podcast, mitä on koskaan tehnyt. En koe, että mun tarvitsisi hirveämmin mennä siihen, kuka mä oon, mutta mun nimi on Eino, mä asun ulkomailla ja ajattelin omien töiden lisäksi ruveta tekemään näitä podcasteja niiden kuluttamisen sijaan. Ja niin kuin aikaisemmin mainitsin, tuo on ensimmäinen kerta, kun teen mitään tämmöistä, niin mikit sun muut on erittäin alkeellisia, mutta toivon, että saisin tehdä mieluisen jakson kuitenkin aikaa. Neuvoja, vinkkejä, huomautuksia ja ohjeita otetaan mielellään vastaan. Ensimmäiseksi aiheeksi valikoitui Jennifer Fairgaten tapaus, joka on mun mielestä erittäin hämärä ja outo, joka jättää enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Tämä mun podcast Kylmä tapaus rakentuu siihen tyyliin, että käydään ensin tapaus ja sen taustat läpi, mitä siitä varmasti tiedetään ja pystytään todistamaan, ja sen jälkeen voidaan spekuloida ja käydä läpi mahdollisia tapahtuman kulkuja. Mutta ilman mitään sen kummempia höpinöitä mennään mysteerin pariin. Tapaus alkaa toukokuun viimeisenä päivänä vuonna 1995, kun asiallisesti pukeutunut nainen kirjautui Norjan Oslossa Oslo Plaza-nimiseen hotelliin. Hotellin sisään kirjautuessa nainen antoi hotellille seuraavat tiedot. Nimi: Jennifer Fairgate, joka joissain lähteissä on kirjoitettu Fergate. Ikä: 21-vuotias. Kansalaisuudekseen nainen ilmoitti Belgian ja antoi osoitteekseen Rue de la Station 148, Verlein, Belgia. Nainen ilmoitti myös matkustavansa miehen nimeltä Louis Fairgate kanssa. Mitään erityistä syytä hotellin majoittumiseen hän ei antanut, mutta hänen yritystyylinen pukeutuminen sekä käytös viittasi liikematkaan tai yksityiseen vierailuun. Nainen puhui selkeää englantia sekä hieman myös saksaa, mutta ilman tunnistettavaa aksenttia, joka vaikeutti hänen kansalaisuutensa arviointia. Hän ei ollut myöskään esittänyt henkilöllisyystodistusta sisäänkirjautuessa, mutta siihen aikaan se ei ollut ollenkaan epätavallista. Näillä tiedoilla nainen, jota kutsun tästä eteenpäin selkeyden nimessä Jenniferiksi, pääsi kirjautumaan luksushotellihuoneeseen numero 2805, joka sijaitsi 28. kerroksessa. Tähän mennessä tilanne vaikuttaa vielä täysin normaalilta hotellivaraukselta, eikä hotellin henkilökunnallakaan ollut herännyt mitään epäilyksiä, vaikkei Jenniferin mainitsema matkakumppania Louis Fairgateakaan ollut vielä havaittu. Näiden tietojen pohjalta voisimme lähteä käymään läpi tapahtuman kulkua ja Jenniferin viettämää aikaa hotellilla sekä hänen viimeisiä hetkiään. Sisäänkirjautumisen jälkeen Jennifer siirtyi huoneeseensa, mukanaan vain matkalaukku sekä siisti liikematkailijamainen ulkoasu, ja hän oletettavasti meni suoraan yöpuulle, sillä tässä vaiheessa kello on ollut noin 11 alkuyöstä. Seuraavana päivänä, eli 1. kesäkuuta, oli Jenniferin ensimmäinen kokonainen päivä hotellissa, ja hän eli erittäin hiljaiseloa. Hänen tiedetään tilanneen yhden kerran ruokaa huonepalvelun kautta, sekä älä häiritse -kyltti oli asetettu oven eteen. Mutta ei kukaan ollut nähnyt Jenniferia tai puhunut hänen kanssaan. Ensimmäisenä päivänä hän oli tehnyt 2 soittoyritystä ja molemmat soittoyritykset oli tehty belgialaisiin numeroihin, mutta molemmat numerot oli joko virheellisiä tai sitten ei ollenkaan käytössä. Muita havaintoja ensimmäisestä päivästä ei ole. Jo toisena päivänä Jenniferin käyttäytyminen alkoi herättämään henkilökunnan huomion. Hän ei ollut tähänkään mennessä poistunut huoneestaan, hän ei enää tilannut huonepalvelusta ruokaa, eikä toiselta päivältä ollut soitettu mitään puheluita. Hän ei ollut tähän mennessä käynyt maksamassa huonelaskua, eikä edellisenä päivänä tilattua ateriaa, joten vaikka hänen huoneen ovessaan roikkui vieläkin älä häiritse -kyltti, hotellin henkilökunta rupesi tavoittelemaan Jenniferia. He soittivat huoneeseen useita kertoja, mutta kukaan ei vastannut soittoihin, joten he lähettivät turvamiehen käymään huoneella. Koputteluista huolimatta turvamies kuitenkin poistui, koska ei tavoittanut Jenniferia. Toisesta päivästä voisin siis yhteenvetona kertoa, että hän eli täysin hiljaisuudessa. Ei ääniä, ei havaintoja, ei puheluita,
eikä hotellihuoneen avainkorttiakaan ollut siis käytetty kertaakaan sisäänkirjautumisen jälkeen. 3. päivä kesäkuuta on tapauksen kannalta merkittävä päivä, sillä se muutti tämän hieman normaalista poikkeavan hotellivierailun yhdeksi Norjan suurimmista mysteereistä. Henkilökunta jatkoi 3. päivänä hänen tavoittelua. Vastaanottovirkailija yritti soittaa huoneen puhelimen useaan otteeseen ja ovella käytiin elä häiritsekyltistä huolimatta koputtelemassa, mutta vastausta ei kuulunut. Noin 8 aikaa vartija lähetettiin tarkastamaan Jenniferin huonetta, sillä hänestä ei ollut kuulunut vieläkään mitään. Huoneelle saavuttua tapahtui kuitenkin jotain, mitä kukaan ei osannut odottaa. Vartija koputti oveen ja kuului sieltä samaan aikaan vaimea, mutta selkeä laukaus, joka säikäytti vartijan ja sai hänet perääntymään huoneen luota hälyttämään vartiopäällikön paikalle. Kun päällikkö saapui huoneen luokse, yritti hän koputtaa ja huhuilla Jenniferia useaan otteeseen, mutta koska vastausta ei kuulunut, päätti hän avata huoneen oven hotellin yleisavaimella. Kun ovi aukesi, oli turvallisuuspäälliköllä vastassa hämmentävä näky. Hän näki hotellihuoneen, joka oli erittäin siistissä kunnossa, mutta sängyllä makasi Jennifer selällään, pistooli kädessä ja luodireikä otsassa. Turvallisuuspäällikkö ei mennyt huoneeseen pidemmälle, vaan hälytti paikalle välittömästi poliisit, jotka aloittivat rikostutkinnan. Heti tutkinnan alussa poliisit kiinnittivät huomiota erikoisiin seikkoihin. Jenniferillä olleesta ampumahaavasta oli vuotanut aivan liian vähän verta haavan laatuun nähden. Myöskään ase ei osoittanut haavan suuntaan, vaan kohti kattoa. Poliisit jatkoivat testien ottoa sekä huoneen tutkimista, ja he löysivät vain lisää epätavallisia seikkoja. Hänen käsistään ei löytynyt ruudin jäämiä, pistoolista oli hiottu sarjanumero pois, sekä vaatteiden pesulaput ja muut tunnisteet oli leikattu. Huoneesta ei löytynyt mitään henkilökohtaisia esineitä, eikä esimerkiksi hygieniatarvikkeita, passia, rahaa tai lompakkoa. Ainoa löydetty esine vaatteiden ja hotellin avainkortin lisäksi oli Citizen-merkkinen kello, mihin palataan myöhemmin. Huone oli lukittu sisältä päin, mikä näennäisesti viittasi itsemurhaan, mutta outoa huoneessa oli se, ettei sieltä löytynyt kenenkään sormenjälkiä, ei siis edes Jenniferin. Virallisen tutkinnan Norjan poliisi lopetti vuonna 1995 ja tuli lopputulemaan, että kyseessä on itsemurha, vaikka Norjan poliisi on myöhemmin myöntänyt, ettei tapausta tutkittu tarpeeksi perusteellisesti murhana. Jenniferin tapaus avattiin uudestaan vuonna 2016 norjalaisen median, erityisesti NRK, eli Norjan yleisradion ja VG Verdensgangen toimesta. Uuden tutkinnon myöntä saatiin selville seikkoja, mitä vuonna 1995 ei tutkittu tai mihin ei kiinnitetty huomiota. Esimerkiksi DNA-analyysi tehtiin Jenniferille vasta nyt ensimmäistä kertaa, ja DNAta on käytetty esimerkiksi sukututkimukseen yhteistyössä Interpolin kanssa. Vaikkei tutkimuksen avulla saatu selville lopullista henkilöllisyyttä, sen perusteella voitiin todeta seuraavat seikat. Jennifer oli eurooppalaista syntyperää, todennäköisesti saksalainen, belgialainen tai itävaltalainen. Hänen DNA ei myöskään löytynyt Euroopan rikos- tai henkilötietokannoista. Myöskin aseesta saatiin lisätietoa. Kyseessä oli tosiaan Browning 9 mm pistooli, joka on yleinen malli niin siviili- kuin virkamieskäytössäkin. Jo ensimmäisessä tutkinnassa havaittiin sarjanumeron puuttuminen, mutta nyt vuonna 2016 testissä havaittiin, ettei pistoolista löytynyt Jenniferin tai kenenkään muunkaan sormenjälkiä. Poliisin mukaan myös haavan kulma ja aseen asento viittaisi siihen, että kyseessä ei ole tavallinen itsemurhatilanne. Vaatteista saatiin selville, että ainakin osa niistä oli ostettu belgialaisista ja saksalaisista liikkeistä. Muuta niistä ei saanut selvitettyä johtuen siitä, että pesuohjeet, koko laput ja valmistajien merkinnät oli poistettu. Hotellihenkilökunnan mukaan Jennifer oli vaikuttanut hermostuneelta, mutta kuitenkin hallitulta eikä sekavalta.
Avainkorttia ei tosiaan oltu sisäänkirjautumisen jälkeen käytetty, eikä hänen ilmoittamaa matkakumppania Louis Fairgatea ollut nähty. Uusi tutkinta osoittaa, että murhaa ei voida sulkea pois, ja poliisi on myöntänyt vuonna 2017, että alkuperäinen tutkinta oli puutteellinen ja liian nopeasti tehty. Siinä nyt oli pääkohdat tästä Jenniferin tapauksesta ja mitä siitä varmuudella tiedetään. Ja niin kuin jo alussa sanoin, tämä tapaus tosiaankin jättää enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Tutkinta on avoinna ja voidaan vain toivoa, että tapaus saataisiin ratkaistua, mutta voitaisiin seuraavaksi käydä 2 pääteoriaa läpi. Yleisin teoria tapahtuneelle on, että Jennifer olisi ollut tiedustelu- tai vakoiluoperaatiolla. Tämä saattaa kuulostaa kaukaa haetulta, mutta tarkemmin tutkittuna tämä voisi olla todennäköinen selitys otettaessa tapauksen epämääräiset seikat huomioon. Valeidentiteetti, sormenjälkien puuttuminen ja poistetut pesulaput viittaavat ammattimaiseen ja tarkasti suunniteltuun toimintaan. Mielenkiintoinen seikka, joka voi olla myös sattumaa, on se, että juuri Jenniferin hotellimajoittumisen aikaan Oslossa pidettiin korkean tason NATO-maanpuolustuskokous. Jennifer majoittui huippuluokan hotellissa, missä majoittui myös useita kokoukseen osallistuneita virkamiehiä ja diplomaatteja. Epäillään siis, että Jennifer olisi ollut vakoilu- tai tiedusteluoperaatiolla, joka syystä tai toisesta päätyi hänen kuolemaan. Toinen teoria tapahtuneelle on, että kyseessä on lavastettu itsemurha. Tätä teoriaa tukee rikostekninen näyttö ja se, että mikään huolesta ei viittaa normaaliin itsemurhaan. Tämä voisi käydä myös aiemman vakoiluoperaation kanssa yksi yhteen. Mikäli tapaus on lavastettu itsemurha, on se tehty hyvin ammattitaitoisesti ja huolitellusti, sillä jälkiä huoneeseen ei ollut jäänyt. Itsemurhavaihtoehtoa, mikä oli alkuperäinen lopputulos tutkinnalle, ei voida täysin sulkea pois, mutta esimerkiksi rikostekniset näytöt ovat tätä teoriaa vastaan. Ei sormenjälkiä aseessa eikä ruudinjäämiä käsissä, sekä se, että ampumahaavan kulma oli hyvin epätyypillinen itse aiheutetuksi laukaukseksi, puhuu itsemurhateoriaa vastaan. Nyt voisin vähän kertoa, mitä mulla jäi päällimmäisenä tästä tapauksesta mieleen. Ensinnäkin mun mielestä mikään seikka ei viittaa itsemurhavaihtoehtoon, vaan teko on tehty selvästi ulkopuolisen toimesta. Mulla ei semmoinen aavistus tapauksesta, että Jennifer oli ehkä tiedustelutehtävistä liittyen mahdollisesti juurikin siihen NATO-kokoukseen, ja jotain on mennyt pieleen. Eliminoitinko Jennifer omiensa vai tarkkailukohteidensa toimesta, ja mitä Jennifer tarkalleen ottaen oli tekemässä? Yksi mun mielestä mielenkiintoinen, mutta ei tarpeeksi esille tuotu seikka on se, että huoneesta löytyy myös toinen ammuttu laukaus, joka ei ollut kohdistettu Jenniferia päin, vaan kohti tyynyä tai patjaa sängyllä. Kyseessä ei ollut se luoti, mikä tappoi Jenniferia, sillä toinen luoti löydettiin hänen päänsä sisältä ja toinen tyynyalueelta. Mikä on ollut tämä ensimmäisen laukauksen tarkoitus? Oliko kyseessä harhalaukaus tai kenties testilaukaus? Kello, joka Jenniferillä oli kädessä, on myös mielenkiintoinen yksityiskohta. Kyseinen Citizen Aqualand-malli on paksu ja vahva kello, mitä erityisesti sotilaat ja sukeltajat suosivat. Ei siis ollenkaan tyypillinen kello, mitä bisnesmäisesti pukeutunut tyylitelty nainen käyttäisi. Mielenkiintoista on myös se, että kello ei ollut rikkoutunut, mutta oli pysähtyneenä aikaan kello 7:08, joka oli juuri samoihin aikoihin, kun laukaus kuultiin ja ruumis löydettiin. On siis spekuloitu, onko sillä jokin yhteys vai onko kyseessä vain sattumaa tai esimerkiksi lavastus. Mulla jäi ihan varmasti paljon asioita kertomatta, mutta toivon, että sain teille silti viihdyttävän ja mielenkiintoisen jakson aikaa. Mikäli mitään kysymyksiä, ehdotuksia tai toiveita heräsi, niin mielelläni kuulisin niitä kommenttiosiossa. Toivottavasti tämä ei tosiaan ollut liian sekavasti kirjoitettu. Tämä oli ihka ensimmäinen podi, mitä mä oon kirjoittanut. Kiitos vielä kuuntelemisesta ja seuraavan kylmän tapauksen pari. Kiitos.